Musta on ollut ensinnäkin hirveän mielenkiintoista tutkia tätä polkutyötä niin kuin eri näkökulmista. Ehkä omimmaksi kuitenkin koen sen ihan ruohonjuuritason, sen valmennuksen ja nimenomaan sen seuratoiminnan kentän. Et se on taitoluistelussa oikeastaan se sen urheilijan koko urapolku siellä seuratoiminnassa mukana. Että omaan toimenkuvaani kuuluu se, että joka päivä valmennan urheilijoita sieltä urheilijan urapolun alkuvaiheesta aina sinne huippu-urheiluvaiheeseen asti. Ja sillä tavalla tämä on mulle hyvin läheinen ja tärkeä aihe. Ja mä koen, että tämä polkutyö, mikä lajiliitoissa nyt on käynnistetty, taitoluistelu tulee pikkasen perässä. Meillä ei ole vielä ihan se polkutyö valmis, mutta ollaan jo siinä hyvällä mallilla. Niin tämä on meille varmasti valmentajille myöskin se semmoinen työväline mitata ja verrata sitä omaa työtä suhteessa niihin huippu-urheiluraameihin, jotka ainakin meidän laissa on hyvin kansainvälisesti pyritty mittauttamaan, miten me lajina päästään sinne kansainväliselle tasolle. No, samaan aikaan syksyllä, kun tämä polkutyö Taitoluisteluliitossa käynnistyi, niin samaan aikaan käynnistettiin tämmöinen laatuseurahanke, johon kutsuttiin 4 taitoluisteluseuraa tutkimaan ja pohtimaan omaa seuratoimintaansa. Ja yksi ihan iso osa tätä laatuseurahanketta on se urheilijan urapolun läpikäyminen siihen seuratyön näkökulmasta. Eli seurat on haastettu laaja-alaisella porukalla. Siellä on sekä toiminnanjohtajaa, siellä on puheenjohtajat, siellä on me valmennuksen kenttä edustettuna, niin ruotimaan tätä urheilijan polkua. Ja se ainakin näin valmennuksen suunnasta tuntuu hyvältä, että koko tämä urheilijan urapolku mielletään seuran yhteiseksi asiaksi ja oikeastaan tämä koko urheiluyhteisön yhteiseksi asiaksi. Se ei ole vain valmennuksen asia. Ja se on ollut semmoinen hedelmällinen ja hyvä lähtökohta tämän seurapolun tarkastelulle. Me ollaan siinä vaiheessa nyt menossa, että jokainen seura on tämän oman tarkastelutyönsä tehnyt. Valinnut tämmöisiä kärkihankkeita omaan seuratoimintaansa, jotta se seuratoiminta voi parhaalla mahdollisella tavalla tukea huipulle tähtäävää urheilijan urapolkua. Ja nyt sitten ihan viimeisimpiä toimenpiteitä on laatia se aikataulutus tähän lähivuosiin, että miten kukin seura etenee näiden omien kehityshankkeidensa kanssa. Ja itse koen niin, että tietenkin kun on ollut mukana myöskin tätä liittotason polkutyötä rakentamassa, niin kyllä se valtavan tärkeä semmoinen yhtenäistävä väline seuroille ja urheilujärjestelmille yleensäkin on siinä mielessä, että ei meillä ainakaan lajissa tähän mennessä ole ollut mitään yhtenäistä sapluunaa siitä, että miten urheilija sinne huipulle pyrkii ja pääsee. Nyt tässä polkutyössä on pyritty koostamaan se kaikki asiantuntemus ja ammattitaito, mitä meillä Suomessa taitoluistelun saralta on. Ja mä uskon, että se on juurikin sellainen hyvä työväline sinne seuratoiminnan kenttään myöskin. Sitten yksi semmoinen tärkeä asia, mikä mun mielestä on myös niitä semmoisia urheilurealiteetteja, on se, että tämmöisen valmiin sapluunan ja raamin avulla seurat voi pohtia sitä omaa profiloitumistaan. On toki niin, että niin kuin Ippe totesi, niin se on todella vaativa se urheilijan polku sinne huipulle. Ja on ihan päivänselvä asia, että kaikki seurat ei voi lähteä sille polulle mukaan. Resurssit, rahkeet, ehkä kenties edes into ei riitä kaikilla sille polulle. Ja sitten on niitä seuroja, toivottavasti myöskin, jotka uskaltaa sen tiukan ja kovan haasteen ottaa vastaan. Ja mun mielestä on hirvittävän tärkeää, että tätä tämmöistä profiloitumista tapahtuu, koska silloin resurssit osataan keskittää ja ohjata oikein, oikeanlaiset resurssit oikeisiin paikkoihin. Että sillä tavalla musta on myös semmoista konkreettista välinettä siihen ihan sen seuran profiilin rakentamisen näkökulmasta.